Saatiin oikein ylös ja heti pikku kisa päälle. Tiukka matsi. Sinne mennään. Nyt on rentoa. Rauhallista. Until me go home and tell my mom, and she come chasing you with the ribbon stick. And when she hit... Huomenta. Simmaripäivä tulossa. Painava on ankku. Käy aamujumpasta. Saa antaa vähän sitä. Septityhjennys. Iiro oli sitten tehnyt pesän siihen septityhjennykseen. Se ei tykännyt, että siihen olisi menty. Ei sitten menty. Annettiin pesiä rauhassa. Täällä sitä mennään maailman hienoimmassa saaristossa. Tuhansia upeita, sileitä kallioluotoja. Saaristomeren kansallispuisto on parasta. Saatiin oikein ylös ja heti pikku kisa päälle. Tiukka matsi. Aarolla on fleece ja isille ei paitaa. Kumpi on väärässä lämpötilassa? Eikö se ole kuuma? Melko täyttä on jo 2 aikaa. Eikö oikein ihanaa? Kumpa säytä. Se ratsastamassa siinä.
Niin, isi nappaa Oona. Niitä hyppäät 1, 2, 3 ja... Ui, hieno hyppy. Hieno venevoja. Kun mä oon saanut tämän päivän jäden. Meikö ne vesille? Isos tulee kuntavauhti. Nyt on pieni. Tuosta ovesta sisään ensin. Mä haluan tätä. Joo, katsotaan. Pupuja, näytä missä on pupuja. Mikä pidetään tätä? Ai kun on tänne päin. Oho. Onko se siellä sisällä kopissa? On. Ehkä nukkumassa. Kato, se. Hei, sä voit tulla täältä ulos. Näin pieni. Hei. Mä haluun kyllä lisää. Kiitos. Mikä tää on? No vois maistaa vähän. Mikä tää on? Tää on Anna Oona aloittaa. Se on marenki. Laukka, laukka, hevonen. Laukka, laukka, hevonen. Laukka, laukka.
kuumaa huomenta. Lähdetään hyvissä ajoin Hankoa kohti. Sään puolesta tulossa täydellinen päivä. Kas, siellähän on kas neste. Paikka. Norppa oli siinä. Sukelsi hätäpäissään piiloon. Joo. Hankoa näkyvissä. Viikon polttoaineet Tyynenkelin 34 litraa tankattu ja septi tyhjennetty. Hangos ollaan ja kuuma on kuin mikä. Perä edellä niin on hyvä tankkaa seuraavaa etappia ja tyhjentää tätä. Aika viileet on. Onko? Mukava viileet. Monta asteita? 1, 2, 3. Nyt ei ole enää niin kuuma. Kippi. Kippi. Mitä? Hei. Onks hyvä? Nyt! 11! Nyt! Nyt! Aaltoja! Varo sun päätä. Yksi, kaksi, kolme. Uiu. Yksi, kaksi, kolme. Yksi, kaksi, kolme. No niin, sitten on Aaro vuoro.
No niin. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Epäreilua. 1, 2, 3. Lähtee kädet irti. Äiti ei vedä ja. Saa niin pitkään, että äiti minä pystyy. Ei! Siellä huono. Tässä mä tykkään huono. Väistetään sitten. Tässä on vähän halpa. Tämä on teidän reissun viimeinen venematka. Ei oo. Ei oo huomenna. Tullaan mantereille. Okei. Toinen vielä tällä, mutta muita venematkoja ei enää ole. Anna kun mä teen sen. Tässä. Tee puuki. Tee nyt. Mikäs toi oli? Toinen. Mikä se nimi oli? Boogie. Boogie. Joo, papa boogie. Papa Boogie. Kiitos.